demokratiaa. No, tämä ensimmäinen vallankumousyritys epäonnistui, se jäi niin kuin puolitiehen kesken, mutta siitä jäi elämään näitä jotain ideoita. Ja nämä venäläiset vallankumoukselliset joutuivat sitten pakenemaan Venäjältä Länsi-Eurooppaan. Ja esimerkiksi Kaprin saarella oli tämmöinen puoluekoulu, jota johti kirjailija Maksim Gorki. Tässä Lenin ja Bogdanov pelaavat shakkia siellä Kaprin saarella. Silloin oli tämmöinen taantumuskausi tässä vallankumousliikkeessä Venäjällä ja nämä siellä puoluekoulussa olleet Gorki, Lunatsarski ja niin edelleen, Bogdanov, niin ne kehitti semmoisen idean, että täytyisi saada joku johtotähti niin kuin työläisille, että ne innostuisi. Eli tämmöinen oma tavallaan lainausmerkeissä uskonto, Jumala luoda näille työläisille, että tämmöistä Jumalan rakentamista kehiteltiin. Ja Lenin vastusti sitä jyrkästi. Hän kirjoitti sitten materialismi- ja empiriokritisismi-kirja, jossa hän näitä ideoita sitten kritisoi tämmöisellä filosofilla tasolla. Hän oli siis materialisti, kun nämä oli tämmöisiä idealistisia niin kuin virityksiä, mitä tuossa esitettiin. No, tähän voi heittää tämmöisenä vähän niin kuin jo hyppäyksenä eteenpäin sen, että itse asiassa kun Lenin kuoli 1924 tammikuussa, niin nämä samat henkilöt, Lunatsarski oli siinä ja monia muita, niin tämmöisessä Leninin hautajaiskomissiossa. Ja he kehittelivät tämmöisen idean, että Lenin voisikin kuolemansa jälkeen vielä palvella työläisten asiaa. Ja hänet voitaisiin niin kuin tämmöiseksi propagandistiksi valjastaa tavallaan vielä kuolleenakin. Eli Lenin balsamoitiin, laitettiin Moskovassa tämmöiseen niin kuin mausoleumiin. Itse asiassa oli tavallaan semmoinen idea kehittynyt, että vuonna 1922, kun Tutankhamonin muumio löydettiin Egyptissä, niin nämä bolshevikit silloin 1924 ajattelivat, että jos nyt egyptiläinen sivilisaatio pystyy johtajansa säilyttämään tuhansia vuosia jälkipolville, niin kyllä kai nyt kommunismi pystyy samaan, ellei parempaankin. Ja aluksi oli idea, että Lenin olisi tämmöisessä pakastetussa muodossa säilynyt jälkipolville elävän näköisenä. Nimittäin silloin kun hän kuoli, niin oli julma pakkanen Moskovassa ja sitten se semmoinen jäähyväisten jättäminen tämmöiseen vanhaan venäläiseen tapaan tälle kuolleelle Leninille tapahtui siinä kylmässä pylvässalissa ja Lenin säilyi niin kuin silleen pitkään elävän näköisenä. Ja tästä kehittyi idea, että eikö tämä Lenin voisi olla niin kuin tämmöinen maailman työläisten lainausmerkeissä pyhinvaelluskohde. Ja näin sitten annettiin arkkitehti Shuseville tehtäväksi tehdä pyramidi siihen Punaiselle torille Moskovan. Punaisen torin se laita, missä nykyään Leninin hauta sijaitsee, onkin vanha muinainen hautausmaa, että se ei niin kuin tyhjästä syntynyt tämä idea. Mutta Shushev sitten sai niin kuin sen aikaan, että hän tavallaan katkaisi keskeltä poikki sen pyramidin, eli tuli tämä mausoleumi, joka nykyään on muuten Unescon suojeltujen rakennusten listalla. Ja sinne sijoitettiin sitten kristalliarkkuun tämä Lenin, ei pakastettuna, vaan balsamoituna. Eli kehitettiin tämmöinen balsamointiaine, jolla Lenin säilyi sitten elävän näköisenä. Ja niin hän on sitten siellä kymmeniä vuosia ollut tämmöisenä katseltavana. Mä silloin kun Neuvostoliitto oli romahtamaisillaan, niin kerran tuli junassa Helsingistä Tampereelle ja siinä sitten tämmöisen oluttuopin ääressä juteltiin tästä asiasta ja silloisen Kansanlehden, tamperelaisen lehden toimittaja Lasse Eskonen sitten kysyi, että eikö se olisi vahinko, jos ne hävittää sen Leninin mausoleumin ja sen Leninin ruumiin siellä Moskovassa. Ja mä sanoin, että no, kyllä sen tietysti, että silloin kun Lenin oli elävä, niin hän sai monesti turvapaikan täältä Suomesta, mutta että olisihan se vahinko, jos se tuhottaisi, mutta samalla lailla kuin jos Tutankhamonin muumio hävitettäisiin.
Ja Lasse kirjoitti siitä sitten tämmöisen pakinan Kansanlehteen mustaa makkaraa nimimerkillä, että Tampereen Lenin-museossa ollaan huolissaan Leninin ruumiin kohtalosta ja niin edelleen. Ja sen pakinan luki sitten Izvestia-lehden Helsingin kirjeenvaihtaja Smiganowski ja lähetti sitten jutun jo Izvestia, jossa se oli sitten otsikoitukin, että Tampereen Lenin-museossa suunnitellaan Leninin ruumiin siirtämistä Tampereelle. Ja tästä lähti tämä ankka sitten lentämään. Associated Press lähetti sen sitten ympäri maailmaa ja sitten esimerkiksi Helsingin Sanomien toimittaja sattui olemaan Vietnamissa jutuntekomatkalla ja siellä Vietnamissa viidakossa sitten tämmöisessä niin kuin paikallisjunassa vanha vietnamilainen mies sattui häntä vastapäätä ja sai selville, että tämä on Suomesta tämä toimittaja, niin sanoi, että juu, just Vietnamin radiossa ilmoitettiin, että Leninin ruumista ollaan siirtämässä Tampereelle. Ja siitähän tuli sitten semmoinen elämä. Esimerkiksi Le Monde-lehden kirjeenvaihtaja lensi tänne Tampereelle varta vasten tekee juttua tästä ruumiin siirrosta. Ja mä sanoin hänelle, että ei, että eihän se nyt onnistu millään, ei meillä ole semmoista vartiointia, ei parturia, joka ajaisi Leninin partaa, joka kasvaa ja niin edelleen. Ja mutta mua niin suututti tämä asia jotenkin, ja mikäli en muuhun mennyt, niin mä sanoin vielä sitten, kun hän lähti tuosta niin kuin ovesta ulos, että kai te tiedätte, että Leninin aivoja säilytetään Moskovassa erikoisessa aivotutkimusinstituutissa. Ja ne on semmoisessa erikoisessa nesteessä, että kun tiede kehittyy, niin voi ottaa uudelleen käyttöön. Tämä nainen valahti valkoiseksi ja lähti pois ja mä pelkäsin, että hän nyt kirjoittaa lehteen siitä. Mutta ei hän kirjoittanut, mutta meni sitten ehkä muutama viikko, niin mulle tuli puhelu toimistooni Lontoosta, että on The Times-lehden toimittaja haluaisi tulla tekemään juttua näistä Leninin aivoista. Ilmeisesti ne oli jutellut keskenään ja mä sanoin, että ei, että menkää Moskovaan. Siellä on tosiaan tämmöinen aivotutkimusinstituutti, jossa näitä Leninin aivoja, niin kuin monien muidenkin puoluejohtajien aivoja säilytetään. Muun muassa Otto-Ville Kuusisen aivot on siellä ja niin edelleen. Se liittyy tämmöiseen siis marxilaiseen materialistiseen ajatukseen, että tutkittaisiin, missä piilee niin kuin Leninin tämän poliittisen nerouden salaisuus niitä aivoja tutkimalla. No eihän sieltä mitään tietenkään tämmöistä löytynyt, mutta tämmöinen oli niin kuin taka-ajatus. Ja ei tässä vielä kaikki. Sitten me saatiin tänne kirje sieltä aivotutkimusinstituutin johtaja, tämmöinen professori, akateemikko lähetti kirjeen, jossa hän ehdotti yhteistoimintaa meidän museon ja tämän aivotutkimusinstituutin välillä, mutta ei me olla sitten lähdetty sille linjalle, että näitä Leninin aivoja tultaisiin täällä pitämään esillä, että se on jo vähän liian makaberia. Eli tässä me ollaan tämän ensimmäisen maailmansodan aattona ja sen tilanteessa. Eli Lenin kehitti tämmöisen ajatuksen, jota hän vei eteenpäin kuin imperialismista. Se on oikeastaan sama ajatus, kun nykyään puhutaan globalisaatiosta. Eli maailma on tämmöinen yhtenäinen kokonaisuus ja nämä suurvallat määrää sen niin kuin tulevaisuudesta. Ja Leninin mielestä tämä imperialismi on niin kuin vallankumouksen aatto. Eli tämä imperialismi johtaa siihen, että nämä suurvallat ennemmin tai myöhemmin joutuu taloudellisiin erimielisyyksiin, ristiriitoihin. Ja nämä taloudelliset ristiriidat, kun maailma on jaettu jo etupiireihin, niin johtaa siihen, että dialektiikan mukaan tulee poliittisia erimielisyyksiä. Ja jos näitä poliittisia erimielisyyksiä ei saada rauhanomaisesti ratkaistua, niin se väistämättä johtaa sitten aseelliseen konfliktiin ja sotaan. Ja näinhän sitten kävikin. Tässä näkyy, miten Lenin tätä imperialismia tutki. Hän kirjoitti semmoisen kansantajuisen teoksen tästä kuin imperialismi kapitalismin korkeimpana kehitysvaiheena. Ja se on niin kuin tiivistelmä tämmöisestä 900-sivuisesta imperialismivihoista, missä hän tutki tätä maailmantalouden tilaa, kapitalismin tilaa. Ja hän oli sitä mieltä, että tämä ensimmäinen maailmansota eli imperialistinen sota pitää muuttaa kansalaissodaksi niin kuin kyseisten yhteiskuntien eli maiden sisällä, valtioiden sisällä. Ja sen takia esimerkiksi venäläiset duumassa olleet kansanedustajat, bolshevikit, vastustivat sotalainoja tsaarin vallalle.
ja sen takia heidät sitten karkotettiin Siperiaan. Tässä he on niin kuin vaatetettuna Siperiaan karkotusta varten. Eli tämän sodan vastustaminen ja sen muuttaminen vallankumoukseksi oli Leninin tunnus tässä 1917 keväällä. Ja niinpä sitten tapahtuikin niin, että tämä tsaarin sotaponnistelut Saksaa vastaan olivat hyvin kehnoja ja myöskin porvaristo näki, että tsaarin hallinto on mätä. Erityisen selkeästi se tuli tämän munkki Rasputinin kautta esille. Tämä Rasputin pääsi sinne tsaarin hoviin määräämään, koska tsaarin puoliso näki, että Rasputinilla oli valta hänen poikansa verenvuototaudin parantamiseen. Ja sen takia hän tuki sitten Rasputinia. Rasputinilla taas oli tämmöinen idea, että se niin kuin lyhyesti sanottuna oli siten, että ihmisen täytyy katua ja katua hyvin syvällisesti. Se on tie kohti taivaan riemuja. Mutta katuahan ei voi, ellei ole tehnyt rankkaa syntiä. Ja tätä niin kuin ajatusta sitten siellä tsaarin hovissakin sitten toteutettiin. Ainakin kansalle meni semmoista tietoa ja tämä Rasputin järjesti siellä seksuaalisia irstailuja ja niin edelleen. Ja nämä kaikki sitten tuotiin kansalle ja tämä tsaarin vallan auktoriteetti sitten romahti myöskin kansan silmissä, että ei tämä nyt olekaan mitään jumalallista valtaa. Ja porvaristo myöskin asettui sitten tsaaria vastaan ja tsaarivalta porvariston ja työläisten yhteistyöllä saatiin kumottua ja bolshevikit Lenin mukaan luettuna pääsivät sitten palaamaan takaisin taas Venäjälle täältä emigraatiosta, maanpaosta. Tässä he ovat Tukholmassa tulossa Tukholman pormestarin kanssa Lenin kävelykeppi kädessään tässä. Tässä on Leninin puoliso Krupska ja sitten täällä on Ines Armand. Tästä Ines Armandista puhutaan, että hän olisi ollut Leninin rakastajatar. Ja mäkin koitin sitä asiaa tutkia. Ja ainoa kirje, mitä heidän välillään löytyi tämmöistä, josta mä ajattelin, että nyt tärppäsi, oli, että Lenin kirjoitti tälle Krupskajalle, että olen edelleen rakastunut. Ja sitten kun mä käänsin sivua, niin siellä lukikin Marxiin ja Engelsiin. Eli ei se tuottanut sitä tulosta. Mutta Ines Armand oli kuitenkin Leninin erittäin hyvä hengenheimolainen ystävä. Ja täällä on myöskin Zinoviev-poikinen tulossa siinä samassa takaisin Venäjälle. He tulivat sitten tuolta Tornion kautta takaisin Venäjälle. Ja Venäjällä tuohon aikaan alkoi sodanvastainen liike voimistua ja mielenosoituksia sotaa ja sotaponnisteluja vastaan. Ja niinpä sitten kesällä 1917 oli jo ensimmäinen tämmöinen kumousyritys Pietarissa. Se epäonnistui. Se oli Leninin mielestä ennenaikainen ja Lenin esimerkiksi esiintyi sitten täällä Taurian palatsissa ja sanoi, että on olemassa semmoinen puolue, joka voi Venäjällä ottaa järjestysvallan ja saada rauhan maassa. Rauha, leipää, maata. Nämä oli niitä tunnuksia, työtä, jotka niin kuin myöskin sitten kansaa puhutteli. Ja neuvostojen toisessa edustajakokouksessa marraskuun 7. ja 8. päivän välisenä yönä 1917 Lenin sitten julisti neuvostovallan. Tämä on taidemaalari Serovin maalaus, joita levitettiin sitten ympäri Neuvostoliittoa aikanaan. Mekin saatiin tämmöinen yksi kopio siitä. Ja tässä maalauksessa Leninin vanavedessä seisoo Stalin, Dzerzhinsky, Sverdlov, mutta tosiasiassa Stalin ei ollut tuossa, vaan se maalattiin siihen silloin Stalinin elinaikana kuvaamaan sitä, että hän oli niin kuin Leninin työn jatkaja ja Leninin vanavedessä. Sitten kun Stalin 5.3.1953 kuoli ja vuonna 1956 paljastettiin Rutschevin toimesta nämä hänen niin kuin terrorityöt, hirmutyöt,
niin Neuvostoliitossa näistä tauluista maalattiin sitten tämä Stalin pois. Ja siihen tuli joko tuntematon työläinen tai tyhjä kohta. Että meille jäi tämmöinen versio, jossa sitten mä voin kertoa tästä, kuinka historiaa vääristeltiin siellä Neuvostoliitossa aikoinaan. Eli semmoiset henkilöt, jotka eivät sopineet kuvaan tai eivät olleet suosittuja, niin ne saatettiin hävittää. Esimerkiksi Stalinin aikana niin hänen vastustajansa hävisivät kuvista, mutta myöskin niin kuin maan päältä kokonaan, eli heidät telotettiin. Eli tällä tavalla niin kuin historiaa vääristeltiin. Historia saatettiin vääristellä myöskin toisella tapaa. Esimerkiksi tässä on tästä Talvipalatsin valtauksesta tämmöinen niin kuin kuva. Tämä me saatiin Moskovasta silloin siellä olleesta Lenin keskusmuseosta. Ja meillä on tuolla toisessa salissa sitten elokuvan näyttölaitteet, ja me esitettiin siellä tätä Sergei Eisensteinin Lokakuu-elokuvaa. Ja mä sanoinkin sitten stop, stop, stop. Ja me pysäytettiin pysäytyskuva ja osoittautui, että itse asiassa tämä kuva on siitä elokuvasta, joka siis tehtiin 10 vuotta varsinaisen lokakuun tai tämän Talvipalatsin valtauksen niin kuin, toteuttamisesta. Silloin ei ollut kuvaajia paikalla. Ja jotkut koiranleuvat on jopa sanonut niin, että kun tätä kuvattiin sitten 1927-28 tätä kuvausta, niin nämä vanhat bolshevikit niin niiden pyssyjensä kanssa toheloi siellä niin, että siellä olisi kuollut 7-8 ihmistä, eli enemmän kuin siinä varsinaisessa lokakuun vallankumouksen tässä Talvipalatsin valtauksessa. No, tiedähän, onko tämä ihan tottakaan, mutta tässä on sitten tämä Aurora-laiva, joka antoi ne semmoiset merkkilaukaukset, tyhjät kudit siis sitä varten, että lähdettiin liikkeelle tähän Talvipalatsin valtaukseen ja saatiin niin kuin tämä väliaikainen hallitus sitten kumottua ja bolshevikit saivat vallan. Tämä Aurora-laiva on edelleenkin Pietarissa museona. Siellä on väitetty kyllä, että se ei ole enää merikelpoinen, että se on vain niin kuin kuori siitä, mitä se alun perin oli, mutta kertoopahan historiasta. Tässä on näitä sitten lokakuun vallankumoukseen liittyviä dokumentteja, muun muassa näitä ensimmäisiä asetuksia, mitä tämä neuvostohallitus levitti ja teki siellä. Esimerkiksi tämä Dekret Azimlie, joka tarkoittaa siis asetus maasta, maa-asetus. Sen bolshevikit otti suoraan sosialistivallankumouksellisilta, jotka olivat maaseudulla niin kuin valtapuolue. Ja Lenin suoraan sieltä heidän ohjelmistaan otti. Meillä on tuolla sitten tuolla alla tämmöisiä porvarilehtienkin niin kuin sen aikaisia kirjoituksia ja kuvitusta. Lenin provokaattori ja saksalainen vakoja oli esimerkiksi heillä niin kuin käsityksenä. Lenin roikkuu hiiressä tuolla yhdessä pilakuvassa. Ja tärkeimpiä ehkä näitä sen uuden neuvostohallituksen eli kansankomissaarien neuvoston asetuksista oli tämä rauhan asetus. Ja Lenin pyrki tosissaan lopettamaan sen maailmansodan, jossa ihmisiä tapettiin tuhansittain näissä rintamilla. Ja sen takia esimerkiksi Norjan työväenpuolue esitti silloin 1917, että Leninille myönnettäisiin Nobelin rauhanpalkinto. Se nyt ei mennyt läpi, mutta kuitenkin niin kuin se, että sitten erittäin tuskallisten prosessien kautta Lenin sai sen rauhan kuitenkin aikaisiksi ja tämä maailmansota saatiin loppumaan. Tosiaankin niin Leninia syytettiin ja bolshevikkeja siitä, että he olisivat ottaneet Saksasta rahaa. Se saattaa pitää paikkansakin, tosin se kiistetään hyvin jyrkästi, mutta että periaatteessahan varmaan nämä bolshevikit kyllä käytti hyväkseen kaikkia keinoja saadakseen vallan. Ja saksalaisille oli edullista siinä maailmansodan tilanteessa, että Venäjällä olisi syntynyt sekasortoa, anarkiaa ja bolshevikit oli siihen heidän mielestään juuri kelpoja. Eli tämmöinen versio tuli, että Saksasta olisi tullut rahaa
Ja tässä Lenin ikään kuin saakin. Ja sitten väitettiin, että nämä bolshevikit oli tämmöinen juutalaiskopla. Monet näistä bolshevikista olikin juutalaistaustaisia, nimittäin juutalaisiahan tsaarin aikana vainottiin Venäjällä. Ja he olivat hyvin kuitenkin tämmöistä älykästä väestöä ja kansaa. Ja esimerkiksi Lenininkin taustassa on juutalaista äitin puolelta. Ja sitten oli esimerkiksi Trotski oli juutalainen ja monet muut näistä ensimmäisen neuvostohallituksen jäsenistä. Ja siitä tuli tämmöinen niin kuin syytös heitä vastaan, niin kuin, että he ovat tämmöinen juutalainen salaliitto, jossa nyt tietysti ei ollut mitään perää sinänsä. Eli neuvostohallitus, niin sitä on kuvattu, että se oli itse asiassa sivistyneistön niin kuin hallitus. Eli sivistyneistö olivat sen osanottajat, tämän kansankomissaarien neuvoston ensimmäisen. Ja Stalinkin oli esimerkiksi käynyt tämmöisen hengellisen akatemian Tbilisissä, Georgiassa. Hänhän oli niin kuin taustaltaan puoliksi osetiini ja puoliksi sitten georgialainen. Ja oli tosiaan sitten sikäläistä sivistyneistöä. Ainoa työläinen tässä oli oikeastaan Dybenko, ja siitä Trotski sitten sanoi myöhemmin, että kun hän oli Aleksandra Kollontain niin kuin rakastaja, niin hänet oli sen takia sitten valittu tähän kansankomissaarien neuvostoon. No, tämä oli ehkä Trotskin tämmöistä tiettyä huumoria, mutta myöskin länsimaiset jotkut diplomaatit sanoivat, että tämä oli tuohon aikaan maailman sivistynein niin kuin hallitus, eli ei tässä juuri työläisiä tosiaankaan näkynyt, että se oli niin kuin siltä pohjalta. Ja esimerkiksi Kollontai, joka oli siis naisena tässä ministeriössä, niin hän oli sosiaaliasiain kansankomissaari. Taustaltaan hän oli puoliksi suomalainen. Hänen äitinsä oli suomalaista sukujuurta, Masaliineja tuolta Viipurin läheltä. Ja heillä oli siellä tämän äidin isän kartanoki Kuusaanhovi, jossa Kollontai vietti sitten oikeastaan silloin Shura Domontovits vietti niitä lapsuuden aikojaan. Kollontaihan oli sitten myöskin vahva naisasialiikkeen edustaja ja hänellä on tämmöisiä ristiriitaisiakin kyllä näkemyksiä, jotka ehkä tulkitaan monasti väärinkin. Hänellä oli esimerkiksi semmoinen niin kuin vahva katsomus, että miehen ja naisen välinen tämmöinen rakkaussuhde, niin se on tämmöinen henkinen, älyllinen suhde. Ja tämä fyysinen puoli, eli sukupuoliyhdyntä, niin se saattaa haitata sitä päinvastoin. Eli se on vähän niin kuin sama juttu kuin jos on jano, niin juodaan lasi vettä, niin tämä kyseinen fyysinen puoli tässä miehen ja naisen välisessä suhteessa pitää pystyä samalla lailla tyydyttämään. Ja hän ehdotti, että rakennettaisiin tällaisia niin kuin, asuntoja tai huoneistoja pääkadun varrelle, jossa silloin kun iskee tämä tämmöinen tarve, niin voitaisiin tämä tarve tyydyttää samalla lailla kuin juodaan lasi vettä. No, tätä vastustettiin. Esimerkiksi Lenin oli sitä mieltä, että eihän ihminen juokkaan ensimmäistä lätäköstä, mikä häntä vastaan tulee. Mutta tällä nyt on kuitenkin se perus tavallaan ajatus, että nämä perhesuhteet, yhteiskuntasuhteet, niin ne oli niin kuin valinkauhassa. Niistä keskusteltiin, että miten uudessa kommunistisessa yhteiskunnassa tulee, että oli kommuuneja ja oli tämmöisiä niin kuin yhteisasuntoloita ja keittiöitä ja niin edelleen, että koitettiin niin kuin kehittää tämmöisiä ihmisten välisten suhteiden harmonisia tiloja. Eli tämmöisiä niin kuin joutui esimerkiksi pohtimaan sitten Kollontai. Ja Kollontai joutui sitten esimerkiksi tämän kirkon kiroihin sen takia, että hän otti esimerkiksi Aleksandr Nevskin luostarin tämmöisten orpolasten käyttöön ja myöskin vaati, että näissä luostareissa niin tehtäisiin työtä yhteiskunnan hyväksi ja eikä pelkästään niin kuin lepäiltäisi. Ja Kollontai oli sitten myöskin ensimmäinen niin kuin suurlähettiläs naispuolinen maailmassa. Hän oli siis Norjassa ja Meksikossa ja lopulta sitten myöskin Tukholmassa, jossa hän
teki hyvin paljon työtä sen edestä, että olisi lopetettu tämä sota Suomen ja Neuvostoliiton välillä ja pyrki siihen rauhan saamiseen ja neuvotteli esimerkiksi Paasikiven kanssa sitten Tukholmassa. He olivat koko yön neuvotelleet tässä hotellihuoneessa ja nämä toiset suomalaiset miehet, jotka olivat sitten tässä rauhanneuvottelukunnassa, niin olivat hyvin jollain tapaa kateellisia, että mitähän siellä koko yö nyt sitten tapahtui, kun Kollontailla oli aikamoinen maine tämmöisenä miesten nielijänä. No, tämä on näitä miesten tarinoita. Joo, mutta tällä neuvostohallituksella oli suurisuuntaisia sitten ideoita, mutta aika äkkiä he joutuvat sen tosiasian eteen, että niin kuin nämä suurvallat ja ympärysvallat, mitkä oli Neuvostomaan ympärillä, niin lähtivät hyökkäämään tätä uutta sosialistista valtiota vastaan. Ja sen takia täytyy perustaa puna-armeija, ja tässä on tämän puna-armeijan tämmöinen juliste, jolla niin kuin pyrittiin värväämään vapaaehtoisia. Sinä oletko jo kirjoittautunut vapaaehtoiseksi puna-armeijaan? Esimerkiksi Majakovski laati tällaisia niin kuin julisteita ja niihin runonpätkiä sitten, joilla koitettiin saada ihmisiä liittymään puna-armeijaan. Ja näinhän sitten tapahtuikin, että tämä puna-armeija joutui taistelemaan 14 eri maata vastaan, jotka oli hyökännyt. Myöskin Suomesta hyökättiin tänne Neuvostomaata vastaan. Ja sitten tuli vielä maan sisästä nämä valkoiset kenraalit, Judenits, Wrangel, Koltšak, niin edelleen, joita vastaan sitten jouduttiin taistelemaan. Ja puna-armeija voitti ne toinen toisensa jälkeen. Esimerkiksi tänne pohjoisiin Murmanin alueelle hyökkäsivät englantilaiset. He silloin maailmansodan aikaan oli tarkoitus taistella saksalaisia vastaan, jotka olivat tunkeutuneet silloin niin kuin tämän kansalaissodan aikana Suomeen. Ja täältä niin kuin hyökätä sitten saksalaisia vastaan. Ja tänne Murmanin alueelle oli näitä punaisia suomalaisia sitten painut silloin 1918 keväällä. Niitä oli 1000 määrin siellä. Ja he liittoutuivat sitten ja pääsivät tähän Englannin armeijaan niin sanottuna Murmanin legionina. Ja ideana oli se, että tämä Murmanin legiona englantilaisten avustamana hyökkää Suomeen tuolta ja ajaa nämä saksalaiset tukijoineen sitten nämä valkosuomalaiset pois niin kuin vallasta. Mutta kävikin sitten niin, että Saksa romahti ja englantilaiset tuli toisiin ajatuksiin ja lähtivät sitten pois täältä Murmanista ja jotkut suomalaiset, esimerkiksi Oskari Tokoi lähti sitten englantilaisten mukana sinne, jotkut esimerkiksi Verne Lehtimäki loikkasi tänne niin kuin bolshevikkien riveihin Neuvosto-Venäjälle. Eli tämä suunnitelma ei sitten toteutunut. Leniniä vastaan tehtiin murhayritys sitten elo-syyskuun vaihteessa 1918. Ja tässä on tämmöinen still-otos elokuvasta tai dokumenttielokuvasta, joka otettiin Leninistä sen takia, että levisi huhu, että Lenin on kuollut tässä murhayrityksessä. Ja tämä huhu haluttiin sitten kiistää tällä elokuvalla, jonka nimi oli Lenin elää. Ja tätä elokuvaa levitettiin sitten ympäri Neuvostomaata osoittaakseen, että Lenin ei ole kuollut. Ja tämä on otos siitä elokuvasta. Lenin ei olisi halunnut millään oikeastaan tulla kuvatuksi, mutta Pons